Muutama viikko sitten mä kiinnitin pyörän pumpun yhteen kaiteeseen kaupunkilaisten yhteiskäyttöä varten. Mä usein pyöräilen tosta Helsingin Sörnäistä läpi ja mulla on aina joskus ollut tarve täyttää mun kumia, mutta mä en oo saanut mistään siitä matkan varrelta ilmaa. Ja mä ajattelin, että varmaan muillakin on sama ongelma, joten mä halusin tehdä asialle jotain. Ekan pumpun mä kiinnitin paikoilleen vaan Jesarilla ja se sai somessa paljon kiitosta, mut mun pettymykseksi joku kävi varastaa se 5 päivän kuluttua. Mut mä en kuitenkaan halunnut luovuttaa, joten seuraavan pumpun mä laitoin kiinni rautakaupasta ostetulla reikävanteella. Sitäkin ihmiset fiilisteli ja yksi fillarihuoltaja alkoi siitä inspiroituneen kiinnittää omia pumppuja ympäri Herttoniemen rantoa. Vaikutti siltä, että siinä oli jotain, mikä osui ihmisten hermoa. Mut silti sekin pumppu kesti vaan muutaman päivän ennen kuin joku vei sen. Toisaalta ei yllätä yhtään ja kyllä vähän niinku turhauttaa sikana. Tää on ehkä jollain pihdeillä leikattu vaan irti. Mä en kuitenkaan halua vielä luovuttaa, koska mulla on tässä taustalla yksi kantava ajatus, joka liittyy omaan elinympäristöön vaikuttamiseen. Joskus mun mielestä kaupunkielämästä uupuu yhteisöllisyyttä, jota varmasti kuitenkin monet arvostaa. Mut mun mielestä omaan ympäristöön ja yhteisöön voi vaikuttaa tämmöisillä ihan pienillä pumpun kokoisilla asioilla. Mä ajattelen, että tää on mun pieni panos vaikuttaa, joten mä ostin 3. pumpun, mutta tällä kertaa vähän jykevämmällä kiinnityksellä. Voi olla, että tääkin lähtee kävelemään tästä muutama päivä kuluttua tai ehkä jo tänään, mutta mun mielestä ajatus on tärkein. Mut kävi miten kävi. Mä haluan luottaa tähän yhteisöön ja nähdä, mitä kaikkea muuta me kaupunkilaiset yhdessä keksitään.